on se jommana tuolla. Joudumme tekemään vähän tässä sound checkia, koska taiteilijan Veljekset ovat heränneet tänään varhain. Äsken sanoin, taiteilija Vähälät eivät ole tehneet sound checkia tänään, että jos jotain ei kuulu, niin huutakaa lisää hanuria. Sitä löytyy tältä orkesterilta. Hanuri on ruma. Tehty ensimmäinen kappale teille, joilla on ollut vitun hauska vappu! Nyt se on ohi, valitan! Ladies and gentlemen! Vähälän Veljekset, Blaze sukkasilleen! Sing.
Ei ihan mitään. Mulla on tämmönen luntilappu, koska olen tota vapputunnelmissa. Nyt soitamme tanssikappaleen, jota saa tanssia härkäparina. Tämä kappale on nimeltä Jättiläläinen marinaadi. Ja se kertoo jollain tavalla viinajuonesta, kuten yleensä kaikki meidän biisit.